Moi! Olli-Pekka Korpela on nimeni ja mä tuun Tikkurilasta Vantaalta, missä on tälläkin hetkellä mun työ kautta musiikkihuoneella kautta treeniksellä. Mä oon siis vuonna 2011 valmistunut medianomiksi digitaalisen äänen ja kaupallisen musiikin alalta. Ja sen jälkeen onkin yrittäjänä toiminut ainakin 10 vuotta muusikkona, DJ:nä, ääniteknikkona ja musiikkituottajana. Nyt sitten vuonna 2020 iski maailmanlaajuinen pandemia ja se vähän vaikeutti hommia ja mä aika nopeasti siinä päättelin, että on parempi sit vaan hakea uutta työtä, kun ei näkynyt paljon valoa silloin tunnelin päässä. Ja sitten mä löysinkin tämmöisen AV-asentajan paikan, missä mä olin pari vuotta Digitillä asentamassa LED-seiniä ja infonäyttöjä ja Windowsia. Ja sitä ihan mielellään teinkin, mutta se oli pieni firma ja heillä ei ollut enää varaa kuukausipalkkalaiseen ja mulla ei ollut oikein varaa nollatuntisoppariin. Niin jäin sitten hetkessä työttömäksi ja päätin, että on parempi opiskella vähän lisää ja saatattekin mut muistaa sitten sieltä taitotalosta. Suoritin tämän No-Code-sovelluskehitysosaajakurssin keväällä 2023 ja silloin jo tuntui siltä, että se on aika lyhyt aika, että mielellään on siinä jatkanut vielä koulua siitä. Ja erityisesti tämä HTML ja JavaScript kiinnostaisi. Ja meillä on tämmöinen verkkokauppakehitelmä tässä, mitä varten olisi kyllä hyvä saada lisää oppia. Ja muutenkin on kiinnostunut IT-alasta. Mulla on 2 Macia ja 3 PC:tä. Ehkä se kertoo jo jonkin verran. Kiitos.